kaverit, tervetuloa! Tänään leivotaan söpöjä lemmikkejä Cookies Makerissa. Olen odottanut tätä niin kovasti. Aloitan tietenkin ottamalla pakkauksen pois, ja se täytyy kääntää ympäri ja poistaa nämä alapuolelta. 1, 2, 3, 4. Noin. Onneksi ne on tosi helppo irrottaa. Katsotaan sitten, mitä uunissa on. Siellä on paketti. Rakastan paketteja. Mukana tulee myös pieni reseptikirja, mistä näkee, miten näitä pieniä lemmikkejä leivotaan. Ensin tällainen muotti. Katso näitä pieniä söpöjä silmiä. Sitten on pieni tassulusikka. 1, 2 ja vielä 1 pussi. Tämäkin on tosi söpö. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Siinä on nyt kaikki. Ei kun vielä tarvitaan kulhoa ja vettä. Hetkinen. Noin. Kulho ja vettä. Nyt vain kaikki sekaisin kulhoon ja sekoitetaan kunnolla. Se on hieman tahmeaa, joten käytän vain sormiani. Shh. Kun taikina on valmis, se pitää saada tähän muottiin ja tällä lusikalla tehdään pienet söpöt tassut. Voi, mutta katso, sillä on myös pienet söpöt silmät. Tämä pitää poistaa, jos halutaan leipoa jotain uunissa. Noniin, luukku kiinni ja ajastin päälle. Voin melkein jo haistaa vaniljan tuoksun. Mikähän lemmikki siitä tulee? Toivon, että se olisi pupu. Ehkä koira. Katsotaanpa. Nyt se on valmis! Onpa se söpö! Katso noita silmiä. Voi, se on myös lämmin, kun halaan sitä. Ja voi, kuuntele, se puhuu minulle. Se on niin söpö, se oli juuri sitä, mitä toivoin. Jos olet kuten minä, mietit varmaan, miten ihmeessä pystymme tekemään tällaisen pupun. Älä huoli, minulla on siihen vastaus. Käytin nimittäin hetken uunisalaisuuden selvittämiseen. Katso, sen alla on luukku, josta taikina putoaa alas, ja se on oikeastaan todella nokkela. Jos laitat taikinan pussiin, voit säästää sen ja leikkiä sillä toisenkin kerran. Itse asiassa huijasin hieman, sillä tein myös yhden sinisessä uunissa. Katsotaan, mitä sieltä tulee. Ups, se oli väärä. Tämä on oikea. Siitä tuli ruskea pupu. En tiedä, kumpi on söpömpi, valkoinen vai ruskea. Ehkä pidän enemmän ruskeasta. Kummasta pupusta sinä pidät?